kuunnelkaa tuota surinaa. Se on merkkinä siitä, että nämä mehiläiset pitävät tämän pesän toimintakykyisenä. Se oli niin kiva. Näittekö? Olin tuolla ylhäällä ja sitten... Kaikilla on oma tehtävänsä tässä pesässä. Mikä on mehiläinen? Se on kiltti tyttö, joka tekee mitä sanotaan. Mutta eikö se ole vähän hassua? Tässä pesässä ei ole tilaa öykäreille. Lähdin pois pesästä, enkä enää ikinä palaa takaisin. Siinä se on. Niitty. Asutko sinä täällä? Hei, riissaisit enemmän. Monenmoiset ötökät asuvat niityllä. Isot, pienet, hassut, haisevat. Pesä on suuressa vaarassa. Tänään herhiläiset hyökkäsivät ja varastivat kuninkaallisen meden. Herhiläiset! Tulen pelastamaan sinut, Maijaa! Etsimme kahta pientä mehiläistä, pörröistä, rajallista, rumat silmät, pyörät päät. Selvä! Rumat silmät, pyörät päät. Selvä! Mikä se tehtävä olikaan? Se ei tule olemaan helppoa. Herhiläisheimot hyökkäävät pian tänne. Meidän on tehtävä jotain. Se on liian vaarallista. Mitä yksi mehiläinen voi? Kaksi mehiläistä. Ja koko niitty tänä ystäviä. Tiikeri Kärpänen! Mehiläinen! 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 Mehiläinen!